kuin Markku Lindfors. Joo. Minä olen Markku Lindfors. Pia Helminen, päivä. Hei, Lindfors. Mä tulin tekemään sinusta haastattelua, niin onkohan täällä rauhallista paikkaa, jossa voidaan jutella? Joo, mä voin katsoa tästä. Joo, esimerkiksi toinen kokoushuone, toi 342, se on vapaa, niin me voidaan käyttää sitä hyvin. Selvä. Mitä sun työtoimenkuvaa kuuluu? Mun toimenkuva kuuluu asiakaspalvelua ja sisäisen postin vientiä ja kukkien kastelua. Kauanko sä oot ollut täällä töissä? Oonhan mä ollut aika pitkään. Ja sä oot ihan palkkatöissä täällä? Olen jo ihan palkkatöissä. Mitä kautta sä tulit tänne töihin? Tässä on pitkä historia. Koulun TET-harjoittelua sitä kautta. Sitten on ollut erinäköisiä kesätyöjaksoja. Mikä sun mielestä tässä työssä on kaikkein parasta? No kyllä se on se, että se toi asiakaspalvelu ja siinä, että se kun se näkee, että saa sen tehtyä sen asian hoidettu eteenpäin, ettei se jää niin kuin tuohon tiskille. Vaikka kyllä tuossa oli, on joku päivä, että tulee hirveästi asiakkaita, kun ei voi kaikki yhtä aikaa ottaa. Joskus on kiireisiä ja joskus rauhallisia. No joo, joskus semmoiset katto kelloa, että mulla on kokous ja mä tulin jo vähän myöhässä. Sitten jotkut on siitä meille käärmeissä, kun ne vierailijakorttia, ja sitten mä sanoin, että joo, en mä tarvitse, mun pitäisi olla jo siellä.